Karjalan sivistysseuran vuotisjuhla, laukukaupiehien toiminta Suomessa ja Itä-Karjalan pakolaisien tarinoita. Näistä ja monesta muusta teemoista tälle kertoa tuoressa Karjalan heimossa. Kuvalehen sivuja Selailou Evgenia Fofanova. Kyykkä antoi vauhtia heimopäiviin, lukee tuoren Karjalan heimon julkisivulla. Karjalan sivistysseuran heimopäivät pidettiin tänä vuonna Vaasassa ja ne omistettiin seuran 110-vuotispäivälle. Juhlalle on omistettu myös kuusi sivuinen 110-vuotias upeat juhlat Vaasassa artikkeli lukuisine valokuvineen. Sivulla 54 dosentti Pekka Nevalainen kertoo vienalaisten liiketoiminnasta Suomessa, kun taas sivulla 56 kerrotaan Anna-Liisa Luukkosen muistelmista nuoruudesta, karjalaisesta välittömyydestä ja vieranvaraisuudesta. Kahdesti paenneet artikkeleisittä Itä-Karjalan pakolaisten tarinoita sotien jälkisenä kautena. Toiset palaisivat Suomesta kotiin ja toiset jatkoivat matkansa Ruotsina asti. Sivulla 6063 kaksi artikkeleja kertoo lähestyvästä suomalais suomalaisukrilaisten kansan maailman kongressista Lahdessa ja suomalaisten kaukaisesta kieli sukulaisista ympäri Venäjää. Hämäläistyttö, joka löysi karjalaisuutensa artikkele, kertoi yllättävän tarinan rajoista identiteettimuutoksesta. Uutisia Karjalasta palstoilla on kirjoitettu rehtori Arvi Jakosuosta ja filosofian tohtorista Aleksi Jörbinista, jotka siirtyvät tuon ilmaisin viime helmikuussa. Dverin karjalaisten kansallisesta kulttuuriautonomiasta ja päivän tasauksen juhlasta Kalevalassa. Laaja artikkeli kertoo menneestä karjalaisten kerähmöstä ja sen kiehunnasta. Ja viimeksi löytyy kesän karjalaisia vinkkejä Venäjän Karjalasta ja Suomesta.